Niin, tervetuloa seuraamaan velkia. Tosiaan. Nyt muun tuli sit. Mulla tuli viesti. Mä ruun keskeyttää tää taas. Ja mä oon ollut tekemässä polttopuita. Ja vaan koska se pitkä kylmä talvi sieltä on tulos. Mä oon nyt sitä keskittynyt tekemään sitä, että ei, älä paina siihen. Pölly. Isukki tekee velokissi, kun sä et oo siinä iskän sylkissä. Juu, ei. Ei elää pudota sitä. Sitten iskä joutuu kaivamaan se tuolta auton lattialta. Se on vähän huono juttu. Niin. Sulla on viikset. Mustas. Oi pölly. Mä jatkan tätä myöhemmin. Thank you.